Terve. Rakkautta, hellyyttä, lapsiperheitä mulle. Takka lämmössä teille. On lämpöinen sydän mieli. Jokaisella. Rakkauden ystävämieli on satu rakkauden. On lämmin sydän mieli. On rakkauden, on lämmin sydän, tuo rakkaus, sydän muotoinen. On ystävä mieli tuo aina, on rakkauden satuma. Rakkauden ystävä, on lämpöinen sydämme liekki. Love me, I love you, I love Otto Miro, Otto Miro, I love you, I love, kiss me you, rakkauden ystävä, on lämpöinen sydän tuo, on lämpöinen sydän lämmin, sato rakkauden. On lämpöinen rakkauden mieli, on lämmin suudelma. Lamo mi, I love you, lamo friend otto, lavo to mi do. I love you, kiss me you, I love otto mi do, to mi do. I love you, oh kiss me, pitivu, rakkauden. Ystävä, on lämpöinen ystävä. Päivän sade menninkäinen löysi ystävän. Hän oli niin herttainen. Sanoit, olet kultaseni, sydän tuo lämpöinen. Päivän sade viimeinen. Olet minun ystäväni lämpöinen tuo rakkaus. Päivän sade kultainen, kun päivän säde kultainen tuo löysi rakkauden. Hän oli niin herttainen. Päivän säde kultasipin löysi ystävän. Hän oli niin herttainen. Maailmassa monta ihmeellistä asiaa. Se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Rakkauden aina lämmin sydän herttainen. Päivän säde lämpöinen tuo lämpörakkauden. Päivän säde menninkäinen löysi ystävän. Hän oli niin lämmin sydänmuotoinen. Päivän säde kultainen tuo satu rakkauden. Hän oli niin herttäinen, taika hellyinen. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Ei korvia, vaan räntää laisinkaan. On puupujusin nuo kultaiset on. Pupu Jussi tuo hyppii luonnossaan, on lämmin pupu Jussi tuo, ja pienet sammakot ne kurnuttaa. Rakkauden vesistöissä pienet sammakot ne lystikkäitä on, ne kurnuttaa ja tervehtii ja pupu Jussia on rakkautta tuo luontoelämillä. Pienet sammakot ja pupu Jussi on kultaisia. Takalämpö rakkauden on jouluihme maa. Tulossa jälleen rakkauden on joulu takan kynttilä. Tuo taika rakkauden on kodin kynttilä lämmin lämpö rakkauden. On talve ihme maa, tuolta lähestyypi. On taivaan isä syntymäjuhla, taika rakkauden. On aina tuo
meidän taivaan Isä Kristukse. Kiitos taivaan Isä kaikesta, kun saa leipää ja ravintoa. Kiitos on ystäviä, taivaan Isä pidä meistä huolta. Talve ihmeemaa on kultainen, rakkauden kynttilä takka hellyyden. Talve ihmeemaa tuo kultainen, on rakkauden sydän muotoinen. Ystävänsä lapsien lämmön sydän hertainen, maailmassa rakkautta olet meitä hoivaamassa. Ystävänsä lapsien lämmin sydän ainoinen. Love me friend, love me, love kiss me, you love to me, no. I love you. Love me, friend, the love of Tomido. I love, kiss me, you. Love, oh, I love you. Eri poika peloton, torve toitottaapi. Kuopeita kulkeissaan, neitonen armaihempi. Meripoika peloton, torve toitottaapi. Kuopeita kulkeissaan, neitonen armaihempi. Love me, friend, I love you. Oh, kiss me, I love me. On ystävä tuo rakkauden, on lämpö hellyyden. Pidetään hyvistä ystävistä huolta, omista vanhemmista läheisistä autetaan kaikessa. Rakkaus, koti, uskonto ja isänmaa. Jokaiselle veteraanille ja senioreille, mitä tiedän ja hoitokoteihin. Rakkauden kuvattaako meitä. Takalämmön liike. On ystäväliekki tuo rakkauden, satu puutarhan. Pidetään toista hyvää huolta, rakkauden alttarilla. Terveisiä on se, että pitää itse lämpimänä ja puhtaana. Ei ole minkäänmoisia viruksia. Ja syö mustikoita, terveistä kotiruokaa, niin se on siinä. Pitää toista hyvää huolta. Rakkaus se vahvistaa, rakkaus se sitoo. 10 käskyä kun noudattaa, pääsee pitkälle. Taivaan Isä seuraa meitä tuolla. PS. Jartsa, Jari Sillanpaset. Hyvä artisti. Eli apua soopa, mä uskon, että ei mitään samasta ole, mitä sä oot puhunut. Harvittaa sun puolestasi. Tsemppiä siihen. Mä toivon, että sä pääset tekemään syöpäsäätiölle sitten, mitä mäkin teen sydämellä. Pahoja palkaa, että saadaan lapsiperheet autettua hädässä. Ja tää tehdä ehdotetaan yhtä sankaria kääriästä tässä Suomen ehdossa. Portti on pois ja keikkapussi mä näin eilen. Tampereen keskus. Aivan mahtava pussi. Se olisi saanut voittaa euroviisut. Jos mä olisin joku artisti ja mä en mitään naamataulua halua mikään momentti tämän keskustaan. En todella. Sellainen artisti on jalat maassa, mikä ei ole hyökkäävä asenne. A. Arvostaa ystäviä, eikä vedä niitä samoja biisejä, eikä pulia aamusteita samassa vaatteessa, vaan kunnioittaa ja ei ole ylpeä itsestään. Harri Tapio on sanonut, olo oma itsesi, älä matki muita, älä ole niin kuin ylpeä. Harri Tapio, kiitos. Sen taivaakotiin sulle vaimalle voimia sun läheisille. Olen suomalainen kaikki myrskyn jälkeen. Vertaista aina loppuun. Myrskyn jälkeen on poutassa. Nyt en tahdon ymmärtää. Nyt sen näen. Ei voi yksikään. Tai
tuntukaan. Me määrätään myrskyn jälkeen nyt nähdä saa. Aurinko taas käyvä ehkumaan, nyt sen näen. Ei voi yksikään päättää päivistään, me määrätään. Matka jatkuu yksin hotellissa, iso kirja ottaa tyynyn alla. Viikon keikka jossain tunturissa, täällä kadattomilla. Tuo taivaan isä on meidän rakas, ikuinen ystävämme. Matka jatkuu sinun taivaan isä sydämessä tuo rakkaudella. Parana läheiset, hyvät ystävät, kaikesta mitä sairauksia on. Anna rakkautta niille, jotka tarvitsee sydämeen. Love me, Christus, love me, no. I love, kiss me, you. I love, friend of me, no. I love me, no. Matka jatkuu sinun taivaan isän sydämessä rakkauden. Love me. Thank you, love me, I love you, olla kuulolla. Heippa. Nähdään hoitokodista, missä on. Rakkaus.